pyörittää sitten, tämmöisessä käsin asetellaan terät, 6 terää, ja tämä pyörittää sitä. Osa kahvoista käy nyt, ne käy vaan tässä ja tulee ulos valmiina. Osa sitten vielä niitä, se menee uudestaan tuohon toiseen koneeseen ja se tekee vielä lisää muotoa siihen. Ja sen jälkeen tällä sirkkelillä otetaan noin ylimääräisen pois. Tässä on 2 sirkkeliä. Ja näillä lyödään sitten noita, no tuossa on naisten puukko, on tuollaista pientä lyöty. Ja sitten tässä on aito puukko. Tässä on 90 tuohiarkkia päällekkäin. Ne on ihan käsipelillä. Asetellaan tuohon ruotoon ja sitten se on 12 tuosta messinkin rengasta koristeena, sitten kiiltopahvi on toi musta. Se on alperissa sauma tuossa sivulla, niin se käännetään sinne. Sitten toi tuosta huollaan ihan puukolle ylimääräisenä. Laittaa sen kulman siihen ja pikkusen koukulle tuota. Laitetaan pressin työkalut, sitten lyödään uudestaan eri työkalulla, että tulee toi. Ja tää pannaan pressiin taas uusilla työkalulla, tulee toi. Sitten toi pressataan, tulee toi. Ja tuohon tehdään terän varten reikä, niin se on toi. Eikö se on 5 kertaa käynyt pressissä, se on ton näköinen. Ja, mutta siinä on vielä tällainen vika, että toi yläreuna on epätasainen. Se vedetään vielä jyrsimellä suoraksi, jolloin siitä tulee tämä. Eli se on 6 eri työvaihetta, käy yksittäisenä ennen kuin se on tässä vaiheessa. Luotaan ensin tähän asti ja sitten kiillotetaan. Ja täällä on fosfiiniraine. Ja kehontaine ja kiillotusaine. Tää pyörii yön täällä ja vähintään 7 tuntia. Hiottu, sitten se lakataan ennen kuin nämä on kiillotettu. Eli nämä tulee paksu lakka päälle, tässä on nyt tässä ylähelässä paksu lakka. Eli se kermenpää täällä koneella kaiveretaan. Ja sitten toinen vaihtoehto on täällä tehdä etsaamalla. Se on eri kuvioilla, on eri työkaluja, sitten on vähän eri käsillekin, että kaikilla on vähän omia. Että pikkupuukkoja, niin nämä yleensä meni aina aikanaan puhdettua, jos meni naisille, mutta tämä on ompeluhommas lankojen pätkimiseen.